Moi! Nyt mulla on mikrofoni, uusi kännykkä, jolla voi kuvata. Ja mä tulin nytten testaamaan ulko-olosuhteisiin, kuinka tää toimii. Mä tulin kävelemään tänne mun lempipaikkaan Korkeasaaressa. Eli täällä on meidän Markhor-tarha, joka on tuolla vieressä. Hieno, iso, kallioinen tarha, joka sopii erinomaisesti noille kierteissarvivuohille, jotka elää kallion rinteillä. Ja kun mä oon nähnyt Markhorin ihan 15 minuuttia vanhan kilin, niin sekin pysyy jaloillaan tuolla jyrkillä rinteillä ihan heti synnyttyään. Täällä ne on. En tiedä miten näkyy. Ja tässä paikassa hienoa on myös se, että täällä on todella hieno näkymä Helsingin kaupunkiin ja merelle. Eli kun tulee tänne Korkeasaareen, niin aina ei kannata mennä siitä suoraan Kissalaaksoon, vaan kannattaa suoraan mennä rantareitille, niin päätyy tänne meidän ihanalle rannalle. Moi!